Spores pärdes Petros Porados. Ei vittu mage, vidun epin värinät. Eiks niin mage, kaksoispiste.dd. Mikä kuumotus jos opettaja tulee sisään ja näkee meidän virustukset. XDDD. Anteeksi arvon herrasmiet, mutta minä ihmettelin mistä tämä epäsovelias ääni tulee. Sattuisitteko te tiedämään asiasta jodan? Säälittävä higgyburgeri. Headset, hepin 5/5, sä servasit Don Asburgerin, mage kaksoispiste.dd. Tämä on pöyristyttävää käytöstä. Minä kerron rehtorille heti paikalla. Nyt kyllä kuumottaa, terveisin mage. Niin muakin, vittu mitkä kuumotukset. Mage ja Viljami, Korianderos von Guggenheim väittää, että te heiditte häntä ES-dölgil. Pitääkö tämä paikkansa? Ikkunasta lens sisään Velociraptor ja se heitti burgeri ES-dölgil. Kaksoispiste.d, D-mage, niin just mage bukudotta, D, Viljami XDDD. Arvon rehtori, he valehdelevat. Ensinnäkään Velociraptorit eivät lennä. Ja toiseksi Velociraptori kuoli sukupuuttoon noin 71 miljoonaa vuotta sitten. Terveisin, Korianderos von Guggenheim. Elikkäs, koska molemmilla osapuolilla on eri versiot tapauksesta, ratkaistaan kiista demokraattisesti. Elämmehän me sentään demokraattisessa yhteiskunnassa, vaikka RKP oikeasti hallitsee. Viljami ja Mage vastaan Korianderos von Guggenheim, eli 2-1, joten enemmistön päätöksellä Mage ja Viljami puhuvat totta. Von Guggenheim, eikö sinulle opetettu lainkaan, ettei saa valehdella, valehteleminen on rumaa, ilmoitti luokanvalvoja rehtori Guggenheim. Nyt siivoat nuo virustukset taululta. Pyydät anteeksi Magelta ja Viljamilta, ja tulet kansliaan perässäni, D. Reksi. Humanity is overrated, D. von Guggenheim. Ei vittu, nyt se burgeri seikos todelliseksi, kaksoispiste.ddd, netti vingaddu, XDDD, D. Viljami. Nyt von Guggenheim vittu, nyt lähtee 112 poliisisoitto. Jos mä oisin sä, kyllä mäkin oisin munkaa. Marinoidaan, nyt maksaa. Mä tarjoon, sä maksat. Hei tyttö. Täältä soitettiin kouluuhkauksesta, D. Fobba. Joo, tämä Korianderos von Guggenheim teki kouluuhkauksen, D. Rehtori. Saadanan kouluuhkaaja, yhteiskunnan vihollinen numero 1, kaksoispiste.d. Nyt sä vidun jonne duudonne bilebakundai bänään sut ylilaudalta, D-fobba. Olen vasta 14-vuotias, vaikkakin henkisesti aikuinen. Joten en ole rikosoikeudellisessa vastuussa, D. von Guggenheim. No haista vittusit, he. Kuoli saatana. Ebin kaksoispiste.ddd. Ripin piises, Korianderos von Guggenheim. Kuolin aika 6:09.
oisin munkaa. Marinoidaan, nyt maksaa. Mä